Welcome night, perhaps for children in their sight, but if they don't have faith, their eyes are blind. They can scream and they can shout, they can never smoke us out. Keep your rifle by your side. Oh Lord, this earth was made for us singing. All our this simple life sustain enough. When we hear the voice, we know we have no other choice. Keep your rifle by your side. Moms and they'll have tanks, they got money in their banks, but we won't fall as long as we can fight. Go on to reach their hate, but they won't get past the gate. Keep your rifle by your side. Singing, oh Lord, this earth was made for us. Singing, Lord, this simple life sustain enough. See your face, I know I must protect my place. I keep my rifle by my side. Oh Lord, this earth was made for us. Singing, all our this simple life sustain enough. Soleanna, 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 Soleanna. Mahtava pikkuvaltio Soleanna. Okei, mä oon ihan liikaa juonut kahvia, voi vitsi. Mä oon liikaa juonut kahvia, eikä välittäkö mä oon sekasin päästä, mä juonut toi kahvia. Sen verran juonut kahvia, että se on melkein kuin kokaiini. Kokaiinikahvia. Jam nam nam. Kokaiinikahvia. Nam nam nam. Joo. Ota iisisti. Joo. Ota iisisti. Okei. Ok. Ota iisisti. Ok. Solanna! Katsokaa kuinka paljon mulla on sormuksia eläimiä. 99. Ja 1004. Eiku siis 142 000 sormusta. 142 000 sormusta mulla on. Sen verran mä oon pelannut tätä peliä, okei? Ymmärrätkö? Hyvä. Mä oon pelannut tätä peliä ihan valtavasti. Tää on hyvä peli. Mutta ei sit sen enempää. Se on mun mielipide. Ja mä pidän siitä mielipiteestä. Kiinni. Okei. No nyt sitä mennään. Nyt sitä viiletetään täysillä eteenpäin. Oh Lord, this earth was made for us singing. Oh Lord, this simple life sustain enough. So we take a stand, cause we must protect our land. I keep my rifle by my side every day and every night. Every day and every night. I sleep with my rifle in my bed. I sleep with a rifle in my bed, and if anyone comes into my house, I shoot them even if I get prison time from it in this country, but I don't care. I will shoot any invader of my house anyway, even if I get prison time, but it's self-defense. Still self-defense, only if somebody tries to come inside my house when I'm sleeping because they believe I have lots of money here. I have no money here. I have no money. But if somebody comes into my house, I will still shoot them. If they come to my house without any kind of good reason from me. They need a reason and a pass. A pass, some kind of, key card or something from me. That's when they can get into my house, if I give them license to get in my house. Would you ever let an invader into your house and just say, yeah, you can come in? What are you, Swedish? What are you, Swedish or something? Swedish?
Oletko ruotsalainen? Jos joku tunkee sulta talossa, niin saat, että tervetuloa. Onko se sit ruotsalainen ehkäpä? No ken tietää, ei väli mulla. Vaikka olisit ruotsalainen, mut mä en kyllä silti ymmärrä, että miten sä voisit päästä siis ihmisen kotiisi. Siis ilman mitään lupia. Siis se kuulostaa ihan Ruotsin valtion toimilta. No joo, ei kai. Ruotsin valtion toimilta ja sit Los Angelesin kaupungin toimilta. Los Angelesin kaupungissa on kans tehty kauhea virhe maahanmuuttopolitiikan kanssa. Ja Ruotsin tuolla Tukholman kaupungissa ainakin näkyy se maahanmuutto-ongelmien tuoma juttu, mutta kyllä se varmaan vähän Ruotsin koko valtio on tehnyt ongelmia. Sillä Tukholman kaupungilla voi Tukholman kaupunkilaisparkoja, että missä ne joutuu elämään. Se on vaan surullista Tukholman kaupunkiasukkaille. Ja myöskin, jos ajattelee millaisen tilanteen joku Aidapski hankkii itsensä, niin kyllä se vaikuttaa aika hurjalta. Mä oon tyytyväinen, että mä en koskaan, että mä oon täysin inselli tavallaan. Mä oon tyytyväinen siitä. Mä oon tavallaan täysin inselli. Mitä tavallaan mä oon ihan inselli. Mä en nyt sentään mä vihaan naisia. Mä oon muuten ehkä täysin inselli, mutta mulle ei ole mitään vihaa niin kuin naisia kohtaan. Mä ehkä osalti jopa palvon naisia, mutta se onkin semmoista toisenlaista juttua. Ei semmoista mitä taas sit noin, mikä onkaan noin, mikä ne nimi on? Simpit tekee, joo, semmoista mä en harrasta. Mitä simpit tekee, muutenkin ehkä arvostan naisia vähän liikaakin. Mut joo, olkoon se siinä. Arvostan naisia ihan naisena. Eikä siinä mielessä, että jep. Mut ei kumminkaan mitään simp-systeemiä. Ei missään nimessä. Mä mieluummin kuolisin, kun ruppaisin ihan simpiksi. Jos mä ruppaisin simpiksi, niin mä kyllä ampuisin saman tien. Tai sit. Jos tilanne olisi ihan päin, niin sit mä kyllä varmaan aikaan vitsit. Ei pidä vitsellä tämmöinen. Vitsailen liikaa taas tänään. Joku ottaa vielä tosissaan, kun tämä hölötin tässä. Luulen, että mä oon tosissaan melkein simp. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Ei käy laatuun. Mä mieluummin ampuisin itse ennen kuin ruppaisin simpiksi. Just sen takia. Mä ehkä arvostan naisia valtavasti. Ehkä liikaakin. Siis jos raamatullisesti ajattelen, niin ehkä silleen mä arvostan liikaa naisia. Et ei niinkään silleen, miten yhteiskunta katsoo, että sä arvostat ihmisiä liikaa. Sä oot joku täys simp. En mä silleen arvosta liikaa ihmisiä, mutta ehkä mä arvostan silleen, kun raamattu katsoo, että tavallaan niinku jumaloi. Väärä kuvia. Mutta onneksi mulle ei ole mitään ketään simpata. Onneksi mä en simppaa ketään. Ei. En simppaa enkä muutenkaan mitään semmoisen kaltaista hölmöyttä, mitä jotkut ihmiset harrastaa. Oikeesti jotkut ihmiset simppaa, siis netissä. Ja se on ihan kummallista, mun mielestä. Mä en vois ikinä ruveta semmoseen. Mä mieluummin tappaisin itteni, kun ruppaisin semmoseen hänttää. Oikeesti, siis se just, että vaikka mä rakastan elämää, ehkä mä arvostan elämää liikaakin, kun mä yritän olla vampyyriloitsuun tulla ikuiseksi, mutta siis kumminkin siinä sen lisäksi, niin ehkä mä arvostan elämää vähän liikaa. Mut joo, että mun pitäisi olla enemmän uhrautuva siis niinku Jumalalle. Kristinuskon Jumalalle uhrautuva, niin pitäisi olla enemmän. Niin sillä tavalla mä arvostan elämää liikaa, mutta silti kyllä mä mieluummin tappaisin itteni, kun ruppeisin samanlaiseksi simpiksi kuin joku aidapsi, pupsi, mikä se on, kuksi, aisen kannattaja. Kuksi, aisen kannattaja. Ei. Kyllä sitä mieluummin tappaisin itteni, kun ruppeisin semmoiseksi. Kyllä. Asia on just niin. Taivaalla viiletti tähti, se putosi maahan ja ihmiset löysivät tulen. Ihmiset löysivät tulen vahingossa ja siitä se alkoi se helvetti maan päällä. Se on osalti. Ihmiset löysi tulen, mutta kyllä sitä ennen kyllä ihmiset löysi sen kielletty hedelmä. Mikä hedelmä sit mahtoi ikinä ollakaan.
jotkut väittää, että se on omena, mutta sitä on tarkennettu, että ei sitä ole koskaan selvennetty, että mikä hedelmä se on se, mikä Aatami ja Eeva söi. Et joo. Sitä ei ole koskaan selvennetty tarkasti, että mikä hedelmä se oli, mitä Aatami ja Eeva söivät. Jotkut papitkin jopa koittaa väittää, että se oli omena. Ei se mikään omena ollut. Ei löylympelyä. Jos se oli omena, niin mitä sitten? Just sitä. Tämä olisi ihan sekä sitä maailmaa, jos se olisi ollut omenapuu. Se on varmaan joku hedelmä, joka on ehkä tehty myrkylliseksi. Tai sitten ei. Se on vaan salattu, että mikä hedelmä tai kasvi se on mahtoi olla. Jokin hedelmä se oli. Ja sitten nämä Aatami ja Eeva rupes palvomaan sitä puuta, niin kuin pakanouskonnolliset. Aatamista ja Eevasta tuli pakanoita ja maailma meni helvettiin. Se oli ihmiskunnan pahan alku. Kyllä se ihan tosissaan maailma meni helvettiin. All are this simple life sustained enough. So we take a stand, cause we must protect our land. I keep my country safe. Mitä raipol. Mä kehitin oma versio tosta biisistä, on ihan hyppä versio, sori. Mä hömpötän, kun mä oon jo niin äärettömästi kahvia, että mun pitäis jutella varmaan jonkun terapeutin kanssa. Ei nyt terapeuti, jonkun ihmisen kanssa. Ei mua kiinnosta terapiaa, mä en usko terapiaan. Mä uskon terapiaa vähemmän kuin joku Toni Soprano. Mä uskon vähemmän terapiaa kuin Toni Soprano alussa sitä sarjaa. Mä uskon yhtä vähän terapiaan kuin joku Toni Soprano se hömpötys sit Silent Typeista, mikä se oli se hömpötys. Ja Christopher tavallaan oli se Silent Type siinä Sopranosissa, tavallaan. Kyllähän tietyllä tavalla Christopherkin oli vähän, mitä Christopher oli. Christopher Moltisanti. Se oli tavallaan se Silent Type, tietysmäärin. Mut Toni Soprano pilasi sen Moltisantin kamalalla kohtelulla ja muutenkin kaikelle. Se just, että mahtaako se teoria pitää paikkaansa, että kaikki ne Toni Sopranon kapot on oikeastaan paljastajia, tommosia niinku poliisille kertojia, eli vasikoita. Pitäisikö ne kaikki? Se on Toni Soprano, mikä mä en asu mafiassa. Tai ainakin niin mä väitän. Joo. Juu, semmoista ei sen hassumpaa. Ainakin väitän kovin, että mä en harrasta mafiaa. Pysyköön se siinä. Hyvä juttu. Wait, their eyes are blind. They can scream and they can shout, but they can never smoke us out. Keep your rifle by your side. Keep your rifle by your side. By your mind. En ole mitään hevosta omista. Pitäisikö ostaa hevonen? Voisi ostaa ravihevosen. Voisi ostaa 10 000 ravihevosta ja 10 000 ravirataa ja siihen päälle vielä 10 000 hevosta ja 10 000 hevosta, kunnes me pystyy oikeasti toimittamaan niitä raviratoja kunnolla. Mä sekoilen taas. Tänään mä oon juonut liikaa kahvia, älkää hermoiko. Mä en oo mafioso ja mä en osta raviratoja. Enkä mä oo mikään muukaan, mitä te uskotte. Varsinkin kun mä hölletän hömppää, kun mä oon juonut liikaa kahvia.